Terve. Mä oon salkuhoitaja Heikkilä Lumitöistä. Analyytikko Vileen ja toki nykyään pääosin Lumitöissä minäkin. Terve Sauli ja hyvää joulun odotusta. Sitä, sitä samaa. Tervetuloa kaikille katsojille meidän perinteiseksi muodostuneeseen joulujaksoon. Tänään perataan pörssivuotta mennyttä ja tulevaa. Varsinkin menneessä on aika paljon perkaamista. Joo, ja koska Tämä mennyt vuosi on ollut aika haastavia ja ikäviä uutisia, niin mä ajateltiin ilahduttaa teitä kaikkia näillä tonttulakeilla, että on jotain ilosta tähän vuoteen. Ja kun me ruvetaan perkaista, niin mä luulen, että me otetaan tämä pois, koska Tont... meidän päät kuumenee ja muuta. Mutta nyt olette nähneet meidät, miltä me näytetään sitten tonttulakin päässä. Ne... Laitetaan pöydällä. Joo, tämä eikä ha ne... näyttää hauskalta jouluna. Eikä, eikä nää tota, ole ollenkaan huono. Kyllä, kyllä, me vähän itse asiassa me tonttuja ollaan molemmat. Oh, kyllä. Vuosi 2022, melkoinen vuosi. Jos sulle olisi sanottu vuosi sitten, Euroopassa on sota, ihan täysmittainen sota. Mm -hmm. Meillä on energiakriisi. Meillä Suomessa puhutaan, että riittääkö sähkö vuonna 2022. Inflaatio on yli seitsemän pinnaa käynyt kaksinumeroisissa numeroissa Yhdysvalloissa. Euribor on kolme pinnaa. Fed on vieläkin korkeammalla. Keskuspankit vetäneet elvytystä pois. Mitä sinulle, paljonko paljo, pörssit olisi tullut alas? Varmaan se alas on niinku itsestään selvää. Kyllä. <laughs> jos, jos vuoden takasta jaksoja nämä olisit laittanut kaikki pöydälle, niin kyllä nyt varmaan lähtenyt tuo miinus 30 vähintään alaspäin. Miinus 30. Mm -hmm. et, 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 siis asioita, joita, joita tota, äh, me oltiin jo pandemia koettu, mm -hmm. että todella niinku, sota, brutaali hyökkäys ja, ja se on niinku, ihan keskellä Eurooppaa. Meillä äh, sähkön äh, tai kaasujakelu mm. loppuu Saksasta ja, ja koko Venäjä niin kuin eristetään. Niin kuin valtavia uutisia. Sitten tosiaan niin kuin sanoin, että inflaatio ryöstäytynyt niin kuin ihan eri lukemiin, mitä me ollaan nähty. Ainakaan 2010-luvulla, mm. joskus 2000-luvun alussa ehkä. Korot noussut merkittävästi. Mm -hmm. Ja sitten vielä tosiaan niin kuin viime päivinä näillä pakkasilla, mm. niin mietitään, että tuleeko mm. sähkö vai ei. Ja keskuspankit tosiaan niin vetänyt, Hyvin vetänyt tiukasti taka-alalle, taka niin vetänyt elvytystä vekeä on no, nostanut korkoa totta kai vastauksena inflaatioon. Niin eli, se, eli, isoja dramaattisia uutisia, joiden olisi pitänyt kyllä laskea kursseja paljon. Jo, jo niin voitaisiin puhua kyllä, käytännössä. Ihan Saisit, varma, niin kuin, jo, jo. Sama, sama, jos ne olisi lueteltu silloin, niin sitä olisi sanonut, sitä olisi sanonut niin kuin, että pörssit, pörssit, pörssit tota, romahtaa käytännössä ja toihan johtaa siihen, että euroalue on kanttuveen ja sun, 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 mu, sun, muuta. Niin, tota, no, mitä vielä? Pörssillä on tapana yllättää, niin se on taas yllättänyt. Helsingin pörssi on rapia 10 pinnaa mm. osingot huomioiden miinuksella, S&P 515 pinnaa, Eurostoksi 10 pinnaa, Nasdaq on 30 pinnaa, siellä näkyy sitten mm. se niin kuin, no siellä oli, oli, vähän renttä po renttaa taustalla, Joo. siellä on toki tämä korko, korkoefekti näkyy kaikkein rajuimmin, mutta siis nämä on numeroita, missä me niin kuin, nämä, nämä, nämä ei ole edes niin kuin kunnan karhumarkkinan numeroita. Ei. Siis Tämä on hämmentävää. Kyllä ky, ky, hämmentävän äh, kuivin jaloin. Et ajatukset, että, että äh, niin ol, oltaisiin noiden uutisten jälkeen selvitty – näinkin pienen laskulle, niin täytyy olla tosi tyytyväisiä. Sitten mm. siinä näkyy hyvin se ero, että mihin se korko on iskenyt kaikkein pahimmin, eli mm. Nasdaq, joka on tullut sen 30 pinnaa. Ja Siinä nähdään myöskin, mitä se koron vaikutus – eri osakemarkkinoiden arvostukseen sitten mm -hmm. tekee itsessään. Ja, ja sitten nämä, nämä 10, reilun 10 prosentin laskut, mm. niin tulee tästä tietysti energia- ja, ja sotatilanteesta epävarmuudesta. Mm. Mutta hän meni tämän hyvin, mm. ihan niin kuin mm. sanoit. Et, e, tässä ollaan, niin kuin, kun edellisvuosi oli vielä valta, hyvä, no, erittäin mm. hyvä nousu, kuuma nousu vuosi voi sanoa, mm. niin Si sitäkin taustaa vasten olisi voinut ajatella, että ihan kun on kova nousu, niin tullaan alaspäin. Kyllä. Tämä voisi perustella voi pelkästään kyllä. sillä. Kyllä, niin voi Semmoisella niin kuin rekyylillä Ota sieltä ylikuumasta yli markkinasta joo, näin. näin. Niin, tota, Mutta mut sehän, mikä tässä totta kai sen sijaan, että äh, kattelee noita niin sanotusti käppöryitä ja yksi niin indeksien prosenttilukuja, mikä ei hirveästi lopulta johda, johda mm. sua mihinkään, niin Mistä tämä johtuu, niin kyllähän totta kai siis tulokset on kestäneet tämän kaiken hämmentävänkin hyvin itse asiassa. Meillä niin tästä, tämähän olisi siis, jos olisi jatkettu sitä ajatusleikkiä, että olisi lueteltu, että nämä asiat on toteutunut, mm. niin mitä taloudelle kuuluu? Mm. Talous on taantumassa. Joo. Ei kahta sanaa Joo. Ole. olisi sanottu silloin. Olisi Euroopassa puhuttaisiin eurokriisistä ja lamasta olisi luultavasti heitelty silloin näitä, näitä kommentteja. Niin mitä vielä siis? tulokset, talous on kestänyt ja sen että tulokset on kestänyt. Meillä siis tänä vuonna tulokset, S&P 500-tulokset, 10 pinnaa, 10 pinnaa ylös, Helsingin, Helsingin pörssikin tulokset menee riippuu nyt mikä on tärkeä kvartaali, puhutaan niin kuin yli 5 prosentista Joo. ylös kuitenkin. Fine, on hyvä huomioida, että inf, nähän on käytännössä, niin inf, inflaatio on ollut mm, kyllä, tämän, tätä, tätä tasoa, eli inflaatio periaatteessa, niin kuin, nehän on, ne, ne, reaalisestihan se ei ole niin ruusuinen Joo. se kuva, mutta no pörssissä pelataan nimellisenä numerona. Kyllä, kyllä niin. siis, että, tulokset on kestänyt, eikö niin? Joo. Ja samaten niin ensi vuoden ennusteet edelleen, joo, Helsingissä odotetaan tuloskasvua. Helsingin on toki, ei nyt vaikuta, mm. menee muiden mukana, mutta eurostoksi odotetaan, tarvitaan odottaa niin kuin, suunnilleen, suunnilleen flättia, pientä plussaa ja Yhdysvalloissa on semmoinen niin kuin normaalitasoihin vaatimaton joku seitsemän pinnan tuloskasvu. Joo. Normaalisti jo. odotetaan sitä jotain 15, se puolittuu sieltä. Joo. Ja ja niin. ei. Puhutaan vielä tuosta ensi vuodesta vähän myöhemmin, mutta mm -hmm. jos, jos mennään tähän vuoteen, niin tämä liitto, jossa me ollaan ajateltu sen eh, ehkä viimeistään sen, sen sodan alkamisen jälkeen, että nyt tulokset tulee q kakkosella alas. Ei tullut. Et no Q3 on niin kuin pakko tulla. Ei tullut. Eikä ne ohjeistuskään ollut mitenkään. Nyt, mm -hmm. nyt ollaan ä, joulukuun puolen välin tienoilla. Ja edelleenkään me ei ole nähty mitään tulosvaroitusten sumaa edes mm -hmm. loppuvuodelle. Ä, Varmaan se sama tulee toistuun, eli tulokset edelleen kantaa aika hyvin. Ja, ja sitten tota, ohjeistukset tulee olemaan erittäin varovaisia ensi vuodelle, mm. koska mennään niin aika lailla summassa. Mutta summa summaarum, Q2, Q3 ja varmaan ainakin tämä Q4 jo, jo niin kuin kaksi ja puoli kuukautta, niin näyttää, näyttää selviytyvän varsin mm. Ja tämä on se, äh, niin kuin sanoit, se. Niin kuin ratkaisu siihen, miksi pörssit mm. ei ole laskenut tuonne. Mm. No siis kaiken taustalla on totta kai talous. On selvää, että niin kuin talous ja tulokset menevät pitkä mm. Menevät lyhyellä pääosin käsikäydessä, jos talous dyykkaa kunnolla, että se kakku supistuu siellä, niin Joo. Se, lyö, se lyö liikevaihtoja sen kautta sitten Joo. tuloksia. Mutta siis talous on kestänyt hämmästyttävän hyvin tämän läpi, tämän, läpi Kyllä. näiden, ka voi sanoa kaikkien, kaikkien kriisien. Siis se on Edelleen, niin jos vaikka maailmantalouden moottori maailmantalouden Yhdysvaltoja, niin siis Yhdysvaltojen talous, siihen että sulla on korot ammuttu tosi mm -hmm. brutaalisti ylös. Niin mitä vielä se talous niin kuin uhkaa, niin kuin uhkaa kiihdyttää tämä uudestaan tuossa. Se, se hämmentävä hyvin, sulla on täystyöllisyys, palkat nousee, Palkat nousee niin kuin jo, jo siis niin kuin nimellisesti kovaa, toki reaalisesti vielä miinuksella, joo, mutta kohta on, kun inflaatio tulee parhaillaan vauhdikkaasti alas, niin me ollaan kohta tilanteessa, ne reaalipalkatkin mm. taas rullaa ylöspäin. Niin se yhdysvaltojen talous, se jaksaa kyllä aina, aina yllättää. Euro ja Eurooppa on kestänyt tässä on. vielä paremmin. Se, että Euroopanhan tässä piti niin kuin ajautua saman tien niin kuin syvään taantumaan, niin mitä vielä Eurooppa on niin kestänyt hämmentävän hyvin. Toki tämä talvi tulee olemaan kova koetus Euroopalla. kyllä, kyllä. kyllä. Mut mutta oikeastaan se, että ehkä itse, itse yrittänyt sitä just miettiä, että miten tämä talous onkin ollut näin vahva, että mikä sitä taloutta draivaa. Se, me tiedetään, että kuluttajan luottamus on pohjissa ja kuluttajilla on vaikeaa ja kor- tuo korkoefekti on, niin se korkoiset tulee viiveillä, mutta nytkin koronnostoista alkaa ne koko ajan rullaa niin kuin isommilla koroilla sisään kuitenkin asuntolainat ja muut, muut niin kuin, niin Aika jotenkin niin kuin häm, hämmentää. Ei, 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 Itse niin en ole keksinyt sitä, että mikä, se, mikä, on niin, mikä sen talouden, miten se on pysynytkin noin vahvana. Kyllä siis dynamiikka on varmasti parantunut. Mm -hmm. Tehokkuus on, on niin kuin firmoissa, reagointikyky on paljon parempi. Ja jos ajattelee Yhdysvaltain taloutta, niin työllisyys on edelleen mm -hmm. tosi korkealla. Eli, eli se dynamiikka on varmasti parantunut. Sitten pikkusen skeptisenä skeptikoitten – ajatus, niin on, onhan niin kuin valtiot ottaneet velkaa valtavasti. Oh. jota ne on syytäneet näissä tilanteissa mm -hmm. samaan aikaan – kun korot on noussut, mutta samaan aikaan meille on tullut äh, erinäköisiä, varsinkin tässä hyvästä ajasta, niin äh, – mm -hmm. Vaikka nyt Suomessakin ollaan nähty, että budjetti alijäämät on kasvanut ja me ollaan otettu valtavasti valtiolle velkaa, joille on luotu sellaisia automaatteja, jotka on niin kuin ruokkinut sitä, sitä mm -hmm. tulovirtaa, vaikka sun luottamuksessa on niin kuin alhainen, niin siitä huolimatta raha on niin kuin tullut. Kyllä. Ja tämä on tietysti, kun mennään eteenpäin, niin riski, että, että näinhän ei voi niin loputtomiin jatkuu. että, että sieltä Äli. tulee aina, aina niin kuin rahaa, josta. Mutta. mutta ainakin tämä vuosi meni selvitti, että se, se, nopea reaktio näihin niin on ollut oh. yllättävänkin positiivinen. On, ja siis kyllä mä tavallaan sitä edelleen, että kyllä sitäkin jaksaa, jaksaa. tänä vuonna on monta asiaa jaksanut hämmästellä, mutta sitä, että miten kun me koronakriisissä me elvytettiin, me puhuttiin viime vuonna siitä, että se oli se siinä edellisessä mm -hmm. jaksossa, mikä on vaikka kestynyt aika aika, mm -hmm. pakko sanoa, niin se, tota, se että ää, se, ne, se valtiovetoinen elvytys, korona se ei enää voitu mennä keskuspankkiin vaan valtio edellä. Valtio elvytti ja lähetti tätä helikopterirahaa ihan, niin kuin ihan puhtaasta helikopterielvytystä. Ja hitsi, se, se oli, niin kuin se oli ihan niin kuin se oli tehokkaampaa, että kukaan uskokaan, että se on, että miten tehokkaasti se raha lähtee kiertämään. Ja jossain määrin, niin kyllähän me edelleen niin kuin sen, sen niin kuin myös tässä me, mennään. Nyt että miten, miten, älytön se efekti, joka oli, se elvytys oli täysin massiivista mm -hmm. ja sitten tuli tämä korona purkautuminen Joo. ja avautuminen ja muuta, mutta siis se, että että kyllä se vaan niin kuin se suora valtiovetoinen elvyttäminen, niin itse miten tehokasta, tehokasta kyllä. se on. Ja tämä, tästä on hyvä muistaa se, että tämähän on myös pelikirja tuleviin hmm. elvytysrundeihin. Sitten seuraavan kerran, kun pitää taloutta käynnistää elvyttämällä, niin sehän on Joo. ton kautta. Ja kyllä me taidettiin, taidettiin siitä puhua, että kun näin paljon, se, sen summat oli aivan hmm. valtavia. Ja sitten samaan aikaan, kun siellä oli tuotantokapoikkoja ja niitä pullonkauloja, niin niitähän on nyt purkaantunut. Eli, eli samanlaisia logistiikkaongelmia ei enää ole. Olen, mitä, mitä oli pari vuotta sitten, että, että tässä on niin ajettu myöskin sitä ää, ruuhkaa pois mm. teollisuuden puolelle ja toimitettu niitä tarvikkeita Kyllä. ja tavaroita, mitkä on ollut, ollut jäänyt niin toimittamatta. Eli se on ollut osaltaan tämän syksyn, syksyn Kyllä. Niin kuin teemaa. Kyllä. Se, mikä, mikä vielä yksi yks asia, mikä unohti tuossa mainita, mitä me viime vuonna vähän kauhisteltiin, mikä nyt on sitten realisoitunut, niin on tämä Kiinan niin kuin kiinteistömarkkinariskit. Mehän silloin sanottiin jo, että ne on... Ne on niin kuin, musta laatikko niistä ei tiedä, mutta Joo. toki siellä näkee, että siellä on niin näkee, että siellä on jonkinlainen kupla ja nyt on sitten se kupla on pihissyt siellä, mutta ne on pystynyt niin kuin sataiset viimeksi sano, viimeksi jouluna sanoa sen, että, että, ne pystyy kyllä kontrolloimaan sen. Nehän on tähän asti pystynyt mm. kontrolloimaan sen, mutta se Kiinan pointti, se Kiinan talous on kasvanut tosi hitaasti tänä vuonna kuitenkin. On ollut, on ollut tä, tä, täysin epäonnistunut nolla koronapolitiikka ja muuta ja samaan aikaan asuntomarkkina kupla pihisee, niin, tästä huolimatta, että Kiinakaan ei ole tarjonnut maailmantalouden vetoapua. Se on yksi vastatuuli oikeastaan niin kuin lisää sinne. Ja silti se Eurooppa ja Yhdysvallat on niin kuin, puksuttanut tässä. Se, on, on hämmentävää. Ja siis jossain määrin se, mikä on mun mielestä niin kuin ollut tosi rohkaisevaa, katsotaan toki, kestääkö, kestää, kestääkö tämä vielä ensi vuonna, mutta miten hyvin niin kuin, euroalue on pysynyt liitoksissaan. Se, että meillä on Eurobari ampunut ylös. Mehän viime jaksossa, tai viime joulujaksossa me naljailtiin sitä, että Tasolla olla suora lainaus, mm -hmm. että puoli välimerta on konkurssissa, ja Eurooppa nostaa korkoa, no, ja molemmat niin. nyökyttelee just näin. Jo. Ja oikeasti mä aidosti siis uskon, mä, täysin, mä, mä uskoin, Joo. että näin käy, että markkina niin kuin siinä vaiheessa, niin se on, se on game over, että Eurooppa Joo. ei pysty Mitä vielä, siis Euro, Euro, EKP on nostanut korkoja voimakkaasti, ja nosta, nostaa todennäköisesti vielä lisää, ja Euribor on noussut tosiaan kolmeen tasolle, minne missään mielessä sen nousevan. Joo. Niin Euroopan euroalue on kestänyt, ei meillä ole tullut mitään rahoituskriisiä. Joo, EKP on joutunut tuomaan tämän uuden työkalunsa tämän, mm. tämän spreadin, mikä vehikkeli nyt onkaan, eli tavallaan idea se, että jos Italian ero Saksaan nousee liikaa, niin sitten sitä lähdetään supista, mutta niin ei tarvitse käyttää sitä. E – Aivan. – Et siinä ja... mielessä aika niin kuin, että se on tavallaan jossain määrin myös tämmöinen positiivinen asia itse asiassa. – Ja tietysti niin ikäviä asioita, kun me ollaan koettu, niin sillä on aina myös niin kuin jotain positiivisiakin asioita. On yksi mm. se, että et, et kun mennään niin kuin Maslovin tarve niin kuin tarvehierarkiassa sinne ylöspäin ja, ja mietitään, että, että, tämä turvallisuusaspekti, niin tämähän on yhdistänyt eurooppalaista niin kuin oh. poliittista kenttää ja päätöksentekijäkenttää oh. ihan niin kuin en, oh. tavalla. Nyt ollaan todettu, että on, on niin kuin aidosti yhteinen vihollinen ja, no. ja, ja mietitään niin kuin ihan, ihan erityyppisesti asioita, kun riidelläänkö jostain, jostain pienemmistä asioista, vaan, mm. vaan huomattu, että tässä on paljon isommista asioista mm. kysymys. Ja, ja, ja se on tietysti periaatteessa ihan hyvä asia, koska sillä pystytään myös tekemään vähän niin niitä isompia asioita, että ei mm. tarvitse koko ajan vetää, vetää mm. vaikka siellä skismoja edelleen joka päivä ja joka viikkoon, mutta joka tapauksessa mm. yllättävä yhtenäisyys on löytynyt. Mitä, mitä ei olisi ehkä ollut näköpiirissä tästä, kun mennään vähän taaksepäin? Just näin. Siis toi, siis, Tohon, mehän puhuttiin tästä silloin siinä synkkä hetki jaksossa, silloin kevää, tai kevättä alku, loppu talvea ja silloin, kun tämä hyökkäys, hyökkäyssota alkoi, niin sitä käytiin silloin läpi. Ja tuota, niin siinähän just se, että, että, jotain hyvää tässä on se, että miten nopeasti Eurooppa sai rivisä kasaan, ja just se, että päästiin, kun tuli isompi ongelma ja isompi vaara ja uhka, niin, sen niin kuin siinä sitten nämä pie, ehkä pienemmät tämmöiset kärhämät jäi sitten ja ne nokittelut, ne jäi sitten toissijaisiksi. Ja siinä mielessä mä, nyt kun Eurooppa myös niin kuin panostaa eri tavalla omaan puolustukseen, muin silloin puhuttiin siitä, että Euroopastahan mehän taloudellinen survalla oltaan oltu, aina, mm. mutta sitten niin kuin poliittisesti ja sotilaallisesti sitä emme ole, emme Joo. ole olleet, niin nyt se on selvää, että Eurooppa on lähtenyt sille polulle, että Eurooppa ottaa Kyllä. myös siinä. Ja se on niin kuin pitkällä aikavälillä, no ihan vaikka eurooppalaisena ja suomalaisena, se on ihan älyttömän hyvä juttu. On. Siis se, se ja toki, toki toi, mutta mut siis niin kun ylipäänsä se, että se mikä tosiaan ehkä yhteenvetona tosta, niin tästä hämmentävänkin vahvasta pörssivuodesta siihen nähden, miten raju toi vastatuuli on ollut monelta suunnalta, niin on se, että talous on ollut vaan niin vahva länsimais. Talous on kestänyt hämmentävänkin hyvin. Ja ennen kuin kuuntelijat tai katsojat toteaa, että mitä ne puhuu, miinus 10 tai 11 pinnaa ja sitten voi olla oma salkku vielä enemmän, että mikä ihmeen vahva. Ja sitten vielä, kun inflaatio on ollut kova, että sekin mm -hmm. on, mutta täytyy muistaa kuitenkin, että et pitää, pitää suhteuttaa se siihen uutisiin ja ää, mm -hmm. niin kuin virtaa, että et sitä se sijoittaminen on, että sä, mm. sä niin kuin reagoit salkussa siihen yllättäviin uutisiin ja mietit sitä kautta, että onko jotain sellaisia pommeja sun salkussa, jotka nyt niin kuin... Ei ne ole pommeja, vaan riskit toteutuu kauniisti sanottuna, vaikkapa nyt Venäjän riski toteutuu niillä yhtiöillä, keillä Venäjän riskiä paljon oli. Ja täytyykö niissä reagoida? Ja sitten toinen asia on se, että et ei voi olettaa aina, että tämä on pelkkää voittokulkua 20 mm. prosenttia vuodessa, niin mitä se oli, oli toissa vuonna. Eli välillä täytyy, jotta me päästään mm. pitkällä aikavälillä hyvin tuottoon, niin jalkojen täytyy kastua. Ja jos ne kastuu näin vähän tänä vuonna, että päästään indeksitasolla tossa, ja sitten riippuu jokaisen omasta salkusta, mitä se on mm. rakennettu ainakin itse, niin, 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 niin seuraa kuukausitasolla sitä, niin mä oon, mä oon, mä oon niin kuin erittäin tyytyväinen. Miinuksella mennään, mutta olen erittäin tyytyväinen tän mm -hmm. tämän salkun. Niin. Tämän, tämän vuoden niin äh, tilanteeseen. Niin kuin sanoit, aineksia on tullut paljon pahempaa, Kyllä. mutta toki edelleen niin, niin pitkään – se tuloskasvu on vaan niin vahva, vahva moottori siellä vääntämässä taustalla, Joo. että sitä se on se on kuitenkin pitkä se, mikä pörssin kannat, mikä olisi ainoa asia, millä on merkitystä, kun oikeasti pitkä, pitkä mutta sitten niin kuin sanoit, niin joo, varmaan sijoittajilla on vähän erilaisia tuntemuksia, että osalle, niin osa, osa, osalle tämä, ketkä on indeksissä ollut mukana, niin tämä, okei, okay, on ollut volavuosia mm -hmm. ja näin, mutta ei tuo tuotto ole paha, mutta sitten siellä pörssin pinnan allahan on ollut aika Tosi rajua liikehdintä. Jos katsotaan, pikkusen luntataan tuosta, niin Meillähän on esimerkiksi yhtiöitä, sanotaan vaikka joku UPM ja Sampo kolkuttelee molemmat kautta aikojen korkeampia lukuja. Joo. Meillä on, jos katsoo Helsingin 55. benchmark-indeksin 55 firmaa niin kuin nousijoista, niin siellä on Orioni 40 pinnaa, Sampo, Sampo plus 10, umppi vajaa 10, tämmöisiä nimi, nimiä siellä, SSAB 25 pinnaa, tämmöistä kemiraa, perus, perus, et niin kuin iso, isoja, isoja yhtiöitä on paljon siellä ja ovat, ovat, ovat niin kuin pärjänneet tosi hyvinkin. Sitten taas niin kuin vastaavasti siellä miinuspuolella niin on, on pitkä lista Nokia renkaat miinus 70 harvia miinus 65 QT60, Musti Marimekko 50 Fortumi iso nimi 40 Joo. 40 Puu kure Sitovaisi YT tuolla, siis on niin kuin, todella et, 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 et varsinkin tuossa small ja mid siellä, niin siellä ei ole tavatonta, että osake on tullut 50 pinnaa alasta enemmänkin ja siellä on, siellä on niin kuin, jos on ollut sinne keskittynyt salkku, niin siellä on voinut tulla todella rumaa jälkeen ja ja siellä on niin kuin, siis, siellä niin kuin, siellä varmaan ihmetellään, että mitä me höristää jostain, jostain, jostain lievästä laskusta, mikä, mitä, mitä, mikä, sun mielestä Jot. selittää näinkin, näinkin? Kyllähän pörssin Vai. pinnalla on aina liikehdintää. Nyt, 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 on, tosi brutaalia liikehdintää tämä jakauma. Isot, isot, yhtiöt on pitänyt paremmin pintansa kuin pienet yhtiöt keskisuuret, niin? Jos tota, vähän ensin perkaa sitä, sitä, negatiivista päätä, niin tietysti Nokia renkaat Fortum, niin Venäjä. Et, et mm. löytyy ihan selittävä Venäjä tuli ja se, ja Venäjä -riski tuli niin, syliin. Sitten tästä pienemmästä ja täs keskisuuresta yhtiöstä, niin Siellähän hän äh, osa oli ihan selviä koronahyötyjä äh, ja Harvia, harvia, harvia Muuri Groupi, niin. jotka meni ihan, ihan selvästi sen voimalla ja höyryillä. Ja sitten samaan aikaan meillä oli vahva nousu, paljon rahaa tuli tuli näihin yhtiöihin, ne kasvoi tosi voimakkaasti ja ne oli, ne oli hinnoiteltu todella äh, briljantin ja, ja kauniin hmm. kasvukertomien mukaan. Sulla muuttu korot sulla loppui niinku ja, ja, sitten kuluttajien raha tai näkymä heikkeni. Niin vielähän ei ole ehkä rahahana heikentynyt, mutta, mutta ainakin niin ja näkymä pal heikkeni. Ja palvelut palaa. Ja pal niin. joo, kyllä. Et, et, se, se käännepiire on ja mm. ei, tai, en, en, halua olla niinku enkä, enkä muuta, mutta tietysti se, että, että et silloin, kun hinnoitellaan kovaa kasvua, sitä kovaa kasvua pitää Juh. tulla. Mm. Ja jos sulla vähänkään tulee ryppy siinä mm. kasvukertoimessa, niin sitten se jälki on vaikka, vaikka tota, ei kuuteellakaan kovin iso, iso se mutta se oli niin hinnoiteltu kaiken parhaan skenaarion mm. mukaan. Ja mm. sitten kun ne kertoimet tulee alas, niin mm. te, se löytyy kyllä samanlaisia Nasdaqista Umis. ja Jenkkiteknoista vaikka kuinka paljon. Joo, joo. Positiivisella puolella, niin, niin sinänsä on hauskaa, että, että vaikka Sampo ja UPM, niin ei taida yhdistää kovin monia asioita, mutta yksi, yksi henkilö ainakin, niin molemmat on mennyt hyvin. Mutta tietysti ähm, firmat, jotka ovat pystyneet siihen omaan tasaseen tekemiseen, eikä niillä ollut kovin korkeita arvostuskertoimia tähänkään mennessä, jotka on pystynyt niin jatkamaan sitä suoritusta, niin tämä on ollut. Orionilla taisi tulla joku Kyllä. Uusi, uusi lääkepatentti. Kyllä. Ä, Iso, ihan tämmöinen blockbuster tuli. Niin, niin tota, ä, siinä mielessä hienoa, hmm. että meillä on löytynyt kuitenkin ä, yhtiöitä, jotka on tasapainottanut merkittävästi sitä, hmm. sitä salkkua. Ja, ja ehkä, ehkä se tärkein aina tietysti historiasta, niin, niin, niin ei me saada näitä enää takaisin. Mutta oppina on se, että aina välillä on hyvä katsoa sitä salkkua, että se ei vinoudu johonkin suuntaan. Ajaa vaikka oman salkun niin kuin niitä tunnuslukuja, että onko, onko kovasti jossain sektorissa mm. tai riippuvainen – esimerkiksi kuluttajasta tai jostain muusta. Mm. Ja sitten miettiä, että, että onko mä tietoisesti tässä vai onko vähän niin kuin tiedostamatta ja sitten ehkä tehdä muutoksia. Se on mm. ehkä mun mielestä oppina. Toi jos mä katson niin kun noita laskijoita ylipäänsä että pörssivuotta, niin kyllä yksi, niin isot, iso, kyllä yksi teema on mun mielestä ollut, että kertoimilla on väliä. Mm. Me oltiin hetken aikaa maailmassa, me viime, vuonna, viime joulujaksossa vähän, vähän, vähän siitäkin sivuuttiin siellä, puhuttiin, että puhuttiin, Sillerin P on boomerin lukuja, että Juh. EVC on uusi, uusi P ja Joo. muuta, niin, tota, kyllähän tuolla on ihan, että tuolla on, niin yksi, tuolla on osassa nimissä siis niin, Esimerkiksi vaikka siis, kyllähän sinä, niin kuin sanoit, että sain kuuteen, vaikka se kasvut siis onhan se iso kuva ennalla. Joo. Siinä on kulmakerron tuotettu mm. alas, mutta sitten kun kertoimet oli tuolla, mm. niin kertoimet on tullut tänne, niin se on, se on niinku kerroin kuin Marimekko, se on mennyt, mennyt niin edelleen operatiivisesti ihan Joo. älyttömän Kyllä. hyvin, mut mutta se on kertoimista, kertoimista löyty takaisin ja se, että niin me, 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 meillä on... Ne, niin kuin se, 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 niin kuin semmoinen te, terve muistutus siitä, että kertoimilla on väliä. Ehkä noita ylempänä olevia nimiä myös se, että noissahan ne kertoimet ei isossa niin oikein missään päässyt karkaamaankaan missään vaiheessa. Joo, ei. Mikä, ei. mikä myös on sinänsä, että siellä on toki mutta toi on niin kuin ehkä, ehkä semmoinen, ei. että, että ker, et vois, tietyllä tavalla voidaan puhua myös, että tämä vuosi on ollut eh, eh, niin kuin semmoinen fundamenttien paluu jossain määrin myös, ja kertoimilla on väliä. Totta kai kertoimien merkitys myös siis jo, jo joissain yhtiöissä oltiin selvästi, selvästi varmasti kuplan puolella, näitä oltiin kupla siis no kahta sanaa, mm -hmm. mutta kun korot nousee, niin Kertoo kertoimien me merkitys kasvaa. Se on ihan selvä. Siis nolla ja näin. Se, tämä tämä vaito ihan niin kuin rahoitus, niin kuin jopa teoriankin mukaisesti oikein. No. että Niin, kun diskontataan niin kuin nollakorolla, niin sulla on aika odottaa niitä on no. vähän pidempään, eikö niin? En, maalta Mä... en malta olla sanomatta, vaikka ne, ne arvorahasto hoitaja. <suh>. Mutta tämä oli Arvanpalo. tyypillinen arvosijoittaja. vuosi. Mm -hmm. siis kaikilla tavalla korot nousi, saatiin plusmerkkinen nimelliskorko mm -hmm. oikein kunnolla. Ja lopputulos on, että me ollaan miinus 11. Siis me ollaan miinus vuosi. Tämä mm -hmm. ei ole siis osakesijoittajalle mikään megalomani, mutta, mutta jos sä oot ollut näissä niin kuin jo valmiiksi – kohtuullisesti arvostettuja tai vähän halvemmilla mm -hmm. kertomilla. niin tämä vuosi on voinut olla ihan no. hyvä. Jopa olisi voinut olla plussallakin, jos se olisi no. kokonaan pois, ei, en just, just sanoin, että se on hiina ja hiina, olisiko, olisiko niin täysverinen arvorahasto, niin olisiko se pääs, päätynyt plussalle, koska kun mä katson noita, katson noita nimiä, niin, niin kuin just niin kuin arvosalkun kulmakiviä Suomesta, niin Sampoa, Kemira, Kemiraa, UPM, Tietoevryä, niin tämmöisiä nimiä, niin se on hiina ja hiina, hiina jopa, jopa, että jos jopa, että se on sinänsä arvon, arvon Joo. vastaiskus kymmenen vuoden korpivahelluksen Meikä jälkeen. jälkeen sen jälkeen se rupesi niinku toimiin, että, että <laughs> tota, näin se, näin se <laughs> näytti olevan. Mutta en tiedä, se olisi voinut olla pikkusen, mm. joku fortumo olisi iskenyt, mutta muuten niin se olisi ollut hyvin lähellä plus minulla. Kyllä. Ja tätä, tätä se arvosi, että, että, että mistä se pitkän aikavälin tuotto tulee, niin siitä, että sun – kengät kastuu mahdollisimman vähän näinä miinusvuosina, eli tulee miinusta salkkuu mm. hirveän vähän, koska sit jos tulee miinus mm. 50, niin jotta sä pääset mm. takaisin, niin pitää nousta plus 100, kyllä. ja se, on, se mate, matematiikka on raaka, eli ne isoja tappioita pitäisi pyrkiä välttämään. Ja sit taas vuosina, niin se on Joo. selvä että arvo, arvo jää telineen. Se jää kyllä, se on, kyllä, ihan... Se on Jot... ihan selvä. Yhdysvalloista ehkä, ehkä siitä ei se, sen kummempaa, ehkä sen voi todeta, mikä niin kuin mikä on mielenkiintoinen, mitä sielläkin on pinnan alla, tapahtunut, on se, että fängien voittokulku on, on pysähtynyt ja jopa no. ajanut monesta Mille. tapauksessa aika pahasti seinään. Meillä on Apple, oli mä tarkistin noin mm. miinus parikymmentä, Google kolmannes, Amazon yli 40 pinna alas, Meta 70, Netflix on romahtanut. Meillä on niin monet näistä niin täysin dominanteista ja Tesla on alas 70 pinnaa vissiin kanssa. Minä Näin, minä katoin, nämä niin muistaa henkeä, niin ei pitänyt, näihin ei pitänyt minkään kajota. Niiden piti vain ei. jatkaa voi. Ja näilläkin, okei, okay, yksi on metallon niin operatiivisia Joo. haasteita ja Netflixillä on, mutta jos katsotaan vaikka niin kuin, no, niin Amazonin Amazon on jatkanut kasvua, mutta he toki yliinvestoivat koronaan hyötyä. mutta miksi? Googlet ja näin, niin ne on, nehän on jatkanut operatiivisesti hyvää kehitystä. Kyllä, siellä on kustannusongelmia tullut vähän kaikille, kun Joo. se digitalisaatio loikka ei tapahtunutkaan mm. niin kuin kuviteltu, mutta silti niin en mä sano, että niin ei ne operatiivisesti ole isoskuvassa oleellisesti huonompia bisneksiä kuin ne on vuosi sitten ollut kuitenkaan. Joo. Siis niin kuin, jos ei, jouk ei, katsotaan yhtiön ei, joukkona niitä, monet, monet jopa voisi argumentoida, että ne on arvokkaampia tätä nykyään, kun no, on taas mennyt eteenpäin, Joo. mutta... Arvostuskertoimet Kertoimet. on tullut reippaasti alas. Silloin oli hurjia kertoimia ja nyt on otettu niinku niistä ilmaa ja näin. Se on kaikissa ollut jälleen se korkoefekti. Korkoefekti, kyllä. Niin. Se on ihan yksinkertaisesti. Oh, niin Korot vedetään ylös, niin sen mut, jälkeen mut, kertoimet Mutta mut tämä on, tää on niinku hyvä pohja, kun mä, mä noin, kun ja kattelin sitä viime vuoden jaksoa, niin just se, että silloin kun se se narratiivi on niin vahva tavalla, tavallaan alkoi miettiä se, että nämä fängit, että sulla on monopolit käytännössä kaikilla ja sulla on semmoinen niin kuin, sulla on ylivertaiset resurssit, on kaikki. Että mikä tämän niin kuin voittokuluun pysäyttää? ihan no joo, eihän mm. operatiivisesti ole varsinaisesti pysähtynytkään, paitsi ehkä Netflixillä joo. ihan puhdas kilpailu on tullut näin, mutta eihän niillä muilla se voittokulu operatiivisesti, mutta just se, että et, et ei niistäkään niin kuin, niin kuin mitä tahansa Pidä eikä kannata maksaa. Ei. Siitä on maksettu aika, aika kovaa hintaa kuitenkin. Ja sitten noista parhaista sektorista, sieltä löytyy näitä energiasektoreita, siis öljyka, Niin jos näin. katsotaan S&P 500. Joo, joo S&P 500. Ja, ja se on tietysti ihan näitäkin päiviä, tätäkin mm. keskustelua ympäri. Energiapolitiikassa ne liikkeet täytyisi olla ja, ja, ja niin kuin valmisteilla tosi pitkäaikaisia. Mm. Et me nyt nähdään, että jos sä teet hyvin nopeita liikkeitä, mm. osakemarkkinahan reagoi niin kuin nopeasti. Se saattaa mm. puolessa vuodessa pistää, että noihin ei jota ollenkaan. Ja nyt yhtäkkiä niin, niin, niin me todetaankin, että me tarvitaan mm. ää, lämmittääkseen täällä niin, niin, niin ainakin niin jonkin aikaa vielä, vielä fossiilisia polttoaineita. Mm. Niin liikkeet täytyisi olla tosi hitaita. Ja kyllähän tämä on ollut niille yhtiöille taas paljon. Nehän on vuolun rahaa näillä on, tämän no. vuoden öljyhinnalla, kun on ollut kriisiä oh, Ja, ja energiasta pulaa, ja, ja, se on mennyt niin rajusti oh. yli, niin, ja sä, sun kustannukset oh. on ollut suurin piirtein samat, niin sun voittomarkkinat on noussut niin kuin tosi. Oh. Ja tämän vuoden voittajissa näkyy siis niinku perusteollisuus ja raaka-aineet on ollut ne kaksi tämmöisiä ihanan arvomaisia sektoreita. Yere. Joo. Eikö joo. Niin, ei välttämättä sun, <kuhilta> mutta kuitenkin sinne. No, ja samaan aikaan ja, in, vasta, in, niin, ja, ja, ja korkojen nousuun. Vastapuolella häviäjissä on taas sitten enemmän niin kuin, no, just niin kuin Nasdaq-vetoiset sektorit, eli erilaiset tehn, teknologia, <kuhilta> teknologiasektorit. Ja Et sektorit ja muu, joo, kyllä, kyllä. Mutta sitten, tota, hei, sitte, jos, jos, ajatellaan, että osakesijoittajalla on ollut, ollut vaikea vuosi, on, on, kuitenkin ollaan, miinuk, ollaan, miinuksella kuitenkin, ei oikein, niin on, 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 on siis, ja on ollut sinänsä tosi volavuosia näin, niin tota, mehän ollaan päästy helpolla, kun me verrataan. Mm. kysymään korkosalkuhoitajalta tai korkosijoittajalta, niille niille, niin, niille ei muuten tonttulakkeja oikein tarvitse paljon päässä olla. Tää, mun... ei, mä luulen. Joo, ei, ei kyllä siis bondisijoittajille tämä on ollut aivan katastrofaalisen Ai. huono vuosi. Siis riippuen niin kuin totta kai paljon oma, missä, missä Bondi luokassa olet mm. ollut mi esimerkiksi niin kuin pit, niin kuin pidemmissä bondeissa, mihin se efekti ef on lyönyt rumemmin läpi, niin, alet, niin kuin, sulla on tullut ihan niin bondi-indeksit on tullut 10-20 pinnaa alas. Että sä oot hävinnyt koroissa enemmän, mitä sä olet hävinnyt osakkeissa. Kyllä. Tämän ei pitäisi olla ekanakaan mahdollista. Ei. Ja mu muistakaa siis sijoittajat se, että korkosijoittajan lähtökohtaisesti sä, sä ostat sitä turvaa, sä ostat Joo. sen tietyn tuottotason, Kyllä. sä ostat nyt tämä bondi tuottaa mulle vaikka kolme prosenttia ja sen ei pitäisi laskea miinus 15 tai 20 prosenttia. Se ei. on ihan karmeita jälkeä salkkuun. Se rekoveraamiseen menee niin todella. Totta kai siis nyt nythän me purettiin kerralla se Kyllä. nollakorkokupla kupla sieltä veke. Siitähän Joo. tässä on kysymys Kyllä. vaan. Että se sinänsä voi argumentoida. Mehän ollaan palauduttu monissa bondi niin, niin 5-10 vuoden takaisin tasolle. Me ollaan tullut tosi alas, mutta on, me ollaan purettu se nollakorko kupla sieltä, mitä inflatoitiin. Niin Todella vuosia, vuosia, vuosia. Nyt se kerralla räpsäätettiin me sieltä. Ja kun koko ajan oli keskustelua, että tonne ei voi sijoittaa, tonne ei voi sijoittaa, mm. mutta kun pakko oli ainakin niin kuin tiettyjen regulaatio regulaatioäännösten mukaan pistää sinne, ja samoin tietysti yhdistämähästartuut ja muut sinne pisti kyllä. alhaisella niin kuin tuototasolla, niin mm. se on ollut kyllä rumaa jälkeen suhteessa siihen, niin kuin, että ei sieltä suojaa saanut. Sieltä sai viime vuonna riskiä eikä tuottoa, ja nyt se riski on niin kuin realisoitunut. Ja, ja oh. aika, jälki on niin kuin aika, aika rumaa hmm. kyllä siinä mielessä. Oh. Että tämäkin selittää osaltaan sitä, että ei sitä rahaa ole, ole niin kuin virrannut osakepuolelle muualle. Että se, se, tunnelma ei kokonaisuutena ole kauhean, kauhean iloinen, hmm. koska siltä puolta tulee negatiivisia tuottoja. Kyllä. No niin, siis kyllähän tämä on niin yhdistelmä kannattaa olla aika painajaismainen oh. vuosi, oh. vuosi. Että sulla ei ole niin kuin, oikein ollut, meillä oli pitkään tuossa näitä kultakutrivuosia, että, että Joo. jokainen omaisuusluokka Kyllä. tuotti, oli helppoa, kunhan jotain muistit ostaa, niin kaikki Joo. nousi, niin tänä vuonnahan käytännössä kaikki omaisuusluokat on niin kuin, isossa laskeneet, ja semmoista niin ei ollut, ollut oikein pakopaikkaa miltä. Kyllä. Mutta se mikä on koroissa mielenkiintoista, vaikka me nyt osa, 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 osakesijoitti jollakin henkeä ja, ja vereä, niin se on pakko sanoa, että koroista alkaa saada aika järkeviä tuottoja itse asiassa, mihin ollaan Tämä, nyt. tämä, tämä onkin se, että rasti seinään osakemiehet ja vileen tunnustaa, että jos meillä olisi joku instituutiosalkku hoidettava mm -hmm. tai muuta, niin me voitaisiin hyvin pistää niistä nyt sanoa, että nyt nyt muuten ma, pistetään vähän korkoihinkin rahaa. Siis vastasin, mä olisin tuommoisessa tilanteessa, mä voisin ilomielin. Mm. Niin kuin, nyt. Aikaisemmin korot oli se tuottamaton riski, se oli just Joo. se, että miksi sinä maksat Joo. Saksan valtiolle, että se säilyttää Kyllä. Sen rahaa äärimmäisenä tai annat tuollekin Italialle niin jollain prosan mm. rahaa. Ihan hölmällä se homma, mutta nyt siis meillä on credit niin revenny käytössä, eli nämä, niin nämä korkoerot on revennyt samaan aikaan kuin se absoluuttinen korkotaso on siellä pohjalla noussut, joo. niin sulla, on, sulla, on, sulla voi olla nyt tilanne, että sä saat koroista niin kuin hyvää sitä itse korkotuottoa. Joo, joo. Ja sä saat siihen päälle sen, että jossain vaiheessa, jos sä uskot, että korot esimerkiksi lähtisi Kyllä, että tämä on niin kuin väliaikainen tää, joo. niin sä saat vielä sen supistuvan, niin sä saat tavallaan sen laskevan koron ja mahdollisesti sen supistuvan spreadin, niin se myös se arvonnousu tulisi päälle, niin se voi olla todella, todella hyvä, hyvä, hyvä. hyvä tuotto. Ja siis onhan noin niin kuin hurjia, alkaa olla aika hurjia tasoja, millä niin kuin Firmat tällä hetkellä niin laskee liikkeelle bondeja. Se myös kertoo, sitä, se kertoo siitä tasosta myös, niin kuin, että millaista tuottoa silloin tarjotaan. Siellä, siellä on niin toisa, se, se pistää, siis pienemmissä vähän enemmän velkaa olevissa, niin ne maksaa todella paljon. Ja mä olisin aika varovainen niiden suhteen, koska se kertoo jo, ei nyt ihan epäto, mm -hmm. mutta ainakin niin kuin selkeästi äh, sijoittajien riskin äh, – niin riskinottokyvyn alenemisesta, että he mm. vaativat niin korkeita, mutta hyvä, hyvä reitattujen yhtiöiden mm. bondit on myöskin noussut aika, siis hyvälle oh. tuotolle. Mä luulen, että siellä on niin kuin aika kiva, no. kiva pistää oh. rahaa tällä hetkellä, ainakin oh. niin kuin alkussa sinne. Tämä on pakko kuriositeettina sanoa, kun itse noita varaanhoitajia seuraa, ja totta kai niiden kanssa juttelen tuossa säännöllisesti, niin mä oon kysellyt tätä, että hei, miten se asiakkaat, nyt varmaan, niinku kiin, varmaan nyt niinku korot Joo. alkaa kiinnostaa, että nähdään, että tästä, varmaan tämmöinen niinku korkojen, korkosijoitusten renesanssi Joo. jossain määrin, että korot ei ole se maailman vihatuin omaisuusluokka Joo. enää, niin jännää, että kautta linjan on se, että asiakkaat ei oikein vielä, että ei, ei, ei oikein niinku herätä vielä kiinnostusta. Mä oon just miettinyt, että onko tässä se, että tämä on tapahtunut niin nopeasti, ja meille on viimeinen Mm -hmm. niin kuin vajaa vuosikymmen opetettu, niin kuin, että korkoihin ei kannata sijoittaa ja niin kuin mm -hmm. vaan, niin kuin, vaan sijoitat vaan pakosta korkoihin, näin niin karikoiden Joo. tavallaan. Se on jännä, että tämä ei ole vielä, ja jos katsoo näitä eri instituutioiden niin kuin, ä, suuntia, niin niillä on edelleen, että korkoja mieluummin vähennetään, kuin lisätään. Mm -hmm. Kun taas monilla instituutioilla kuitenkin, niin nykykorkotasolla sinähän täytät ne tuottotavoitteet. Se aikaisemmin oli tilanne, että sun oli pakko Joo. mennä pois koroista, näin. koska se ei riittänyt. Se, se no. Saksan valtiolle rahan lainaaminen niin kuin ilman Joo. korkoa, niin se ei vaan niin käynyt sinulle tuottotavoitteisiin. Nythän sä saat niin kuin, alat saada riittävää. Tämä, on, aika, tämä on aika yllättävää, koska puolella usein katsotaan menneitä tuotteita, tai tämän, tämän vuoden tuottoja. Ja, ja mietitään sitä kautta, mutta instituutiosijoittajat tietää, miten korkorahastoja esimerkiksi lasketaan, että jos, jos on Haan. tultu paljon miinukselle, niin se tarkoittaa Haan. tulevaisuudessa parempaa tuottoa, kun katsot, että firma pysyy pystyssä. Mä olettaisin, että tämä olisi nyt jo niin kuin selkeästi noussut, mutta aika... Tämä alkaa, ja... no, totta kai varmasti tapauskohtaisesti, ja uskon, että tämä tullaan näkemään ensi vuonna myös. Varmasti osa myös odottaa sitä, että milloin se korko niin, piikki tulee, piikki, koska tu niin pitkään kun korot menee, rullaa ylöspäin, Lyspäin. niin sähän otat, sähän, sähän, otat sähän se. Niin kuin, väärään suuntaan. Sitten, kun se kääntyy, niin sitten se on, niin kuin, sit se on hyvä. Mites tuota koroista siis, äh, vähän puhuttiinkin, että on sinänsä kiva, että Euroopan talous on kestänyt tänne ja näin, muissa me ollaan mm. molemmat aikaisemmin mutta se nollakorko, miinuskorko puhumattakaan ei ole millään tavalla terveen ei, talouden ei. tunnusmerkki, se niin kuin se, sen verran boomereita tässä molemmat mm. ollaan, että se ei niin, me uskotaan niin kuin niihin oppeihin vielä, eikö ja, niin? Et eli... et, et, hyvää on lopultakin se, että meillä on, on positiivinen korkotaso. Ensinnäkin se, se kiristää sitä ää, niin kuin, tuottamattomien investointien liikkeelle lähtöä. Se vähän karsii pois kaikkein hölmöimpiä mm -hmm. videoita ja, ja, ja hankkeita. Asettaa jonkin jonkinmoista niin vaatimustasoa mm -hmm. ja sitten se pikkusen leventää kyllä sitä spreadia eli, oh. eli huonot firmat joutuu maksamaan – tai ei niin hyvät firmat mm -hmm. joutuu maksamaan enemmän ja, ja erinomaiset niin maksaa vähemmän ja, ja sitä kautta syntyy lisää itse asiassa niille – hyvin pärjäävillä hirmuilla. Mun mielestä se on, näin, näin kuuluu olla, ei, ei, se oh. negatiivisten korkojen maailma ei ollut oh. terve. – Ei. Ollaanko me pysyvästi pois sieltä? No, tuota, Vaarallista sanoa pysyvästi, joo, mutta... joo, nyt kun kerran käytiin. Äh, jos ei tule mitään ihan, ihan riskiä, niin en mä usko, että Yhdysvalloissa ainakaan tullaan siihen palaamaan äh, niin kuin, äh, nähtävissä olevassa ei. tulevaisuudessa. Äh, Ehkä Euroopassakin yritetään välttää sitä. Mutta mm. tietysti me tämän, tämän väestörakenteen ja, ja hajanaisemman mm. niin rakenteen myötä, niin, niin, niin saa nähdä mutta olisihan se toivottavaa, että me päästäisiin sieltä, sieltä niin kuin irti, ja ei, eikä täytyisi palata heti sinne takaisin. Mm. Jos, jos me Euroopassa joudutaan palaamaan takaisin sinne, niin se, Tosin eihän se Japanin äh, esimerkki kauheasti... Puu, ei siellä kyllä kauheasti jotta korkoja nousta. Ei, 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 niin ei ole päässyt Ris Riski on, että Euroopassa tämä, tämä rakenteellisesti no. py tulee pysymään aivan alhaalla. Kyllä, täällä. täysin samaa mieltä. Jenkeissä tosiaan käydään varmasti seuraava isommassa kriisissä, mikä tulee, niin käydään siellä, mutta mm. taas on mutta sieltä lähdetään taas ylös, että sinne ei jäädä niin kuin pysyvästi jumiin, ja se on silloin, se menee jossain määrin sen ihan normaalin taloudellisen elvytyksen mukaan myös, mikä on ihan fine. Ää, miinuskorkoihin ei, en usko, että mennään enää. Se oli, se oli niin kuin kokeilu, se oli, tästä varmaan kirjoitetaan vielä jonkinlaisia historiankirjoja sitten, että tämä nollakorkojen tai negatiivisten korkojen kokeilu viime vuosikymmenellä, ja se on ollut niin kuin, ainakaan mä en ole nähnyt niin kuin, mitään tutkimusta, Tukiset siinä oli oikeasti, että ollut mitään, mitään konkreettista Kyllä. hyötyä, että sitten on jopa ne haitat ylittää hyödyt ja näin. Että se niin, että no, mutta Euroopassa, niin kuin sanoit, se rakenteellinen korkotaso, väestön rakennetalouden mm. kasvuvauhti, tuottavuuskehitys, tämä niin on, on, just näin, näin. on matala. Mm. Ja se, mä en, mä, en, usko, että se on lähelläkään tätä nykyistä vaikka 30 Joo. prosentin eri paritasoa, vaan me ollaan niin, kunhan inflaatio hellittää, niin Toivottavasti ollaan plussalla, mutta siis se niin kuin se, onko se etumerkki ykkönen vai nolla, niin se mm. ei ole mun mielestä itsestäänselvää edes tässä aivan, että aivan. matalalla ollaan. Mutta sinänsä edelleen kiva että on positiivinen. Korko toivottavasti kohtaan myös positiivinen reaalikorko joten lähellä eks niin, jo, olla, olla, niin kuin nimen olla, ollaan ollaan nimenomaan sitä niin, kautta saadaan saadaan inflaatiota tätä sillä mitä mihin, mihin täällä korkojen pelaa mm. nyt pyritään. Mutta mut sinänsä on niin kuin toi, toi on sinänsä on, on, on positi, positiivinen, positiivinen asia, asia to, toki myös niin kuin säästäjien kannalta. Ja sitten he listautumiset. Viime vuonna. Me meillä oli joku sellainen jakso vielä tammikuussa, mutta kertoo hyvin kuinka yllättävää. Ei me uskottu, että niitä tulee äh. paljon ja menee. No eipä mm. niitä hirveästi tullut, mutta tuli niitä niin. kuitenkin. Viime vuonna 28 ennätysvuosi kaikilla mittareilla voidaan puhua Ipo-boomista ipo boomista ja näin. Tänä vuonna 11. Okei, se on ihan toista, okay, mutta kuitenkin. niistä yhdestä toista viisi Eli no niin. tuota, meillä on onnistujina, katsotaan lista toista, meillä on, meillä on ää, Witted, Nudic Lights, ää, asuntosalkku, mikä oli toki tekninen lista, ja sitten Koskinen tässä Kosti, ihan joo. viimeisenä. Eli, eli huoma, pieniä, pieniä yhtiöitä, yhtiä Kos Koskinen. tuohon vielä niin, Ei, Anteeksi, Tamtron totta kai, anteeksi, sori, sori, se oli tippunut tuohon riville, sori, sori, niin just näin. Eli noi on, noi on päässyt. Ja sitten epäonnistujien puolella meillä tuota alkuvuodesta kävi, kävi EFIMA, NURDECK ja medikorteksi, koittamassa. Joo. Porstuassa kävivät kääntymässä loppuvuonna sitten valmiit automotive-sijoitusasunnot. Joo, 7 niin. Ja f jakautuminen. Joo. Tai F-Sekure niin. jakautuminen. F se tuli uusi yhtiö, joskin se nyt ei ole. Se ei ole IPO, mutta siis sinänsä, niin, mun mielestä niin kuin ihan. Siis mä muistan toi. Niin kuin toi Yrittäjien määrä on yllättävän korkea. Jos no. olisi vuoden alussa luetettu sama lista, että Joo. energiakriisit ja juh, kaikki juh. huonosti. Ja yrittääkö 12 virmaa pörssi. En ei, mä olisi uskonut ei, missään nimessä. Ei. Mä olisin ihan muutamia. Ei. Niin muista sinänsä rohkaisevaa, että noin moni yritti. Toki sääli, että noin moni jäi, mm. jäi porstua, Voi. mutta toisaalta taas niin hyvä myös, että sijoittajille on ehkä tullut semmoinen tietty... tietty Miksi sitä sanoisi, tämmöinen niin kriittisyys, kriittisyys ja kyllä. semmoinen, eihän se viime vuoden, mitä säkin viimeisin joulujaksossa, joulujaksossa naureskelit sitä, että tämähän on helppoa, kun ostaa IPOa mm -hmm. ja se nousee 30 pinnaa ja hyppää seuraavaan. Joo. Niin sekään, niin kuin, sen ei sekään ole terveen markkinamerkki varsinaisesti millään tavalla, <laughs> eikö niin? Ei niin se ei saa olla ja e, huomioarvosta on ehkä myös se, että Näitä tuli ympäri vuoden. Kyllä. Eli ei ollut niin, että kaikki tuli keväällä tai kaikki tuli mm -hmm. loppusyksystä, vaan näitä tuli vielä – kesällä tuli ja, ja, ja nyt saatiin vielä syksynkin muutama. Eli, Kyllä. Ja ne meni läpi oh. syksylläkin. Ei kaikki, mutta osa mm -hmm. meni. Eli, eli tota, vähän äh, case by case kokeillaan. Kepillä mm -hmm. jäätä. Osa menee, mm -hmm. osa ei. Äh, ja ja tota, tietysti toivoissa tunnet paremmin nyt sitä markkinaa, että – että me edelleen saataisiin sellaista jatkumoa. No. Itse asiassa se olisi parempi, että niitä ei tulisi niin kuumana kuin niitä tuli mm. vuosi kaksi ja. sitten, mutta, mutta niin, että me saataisiin koko mm. ajan uutta mm. lista, listalle mun mielestä, mun mielestä tämä loppuvuoden siis nämä, siis sekä Koskinen että Tampson, se on niinku tosi tavallaan niinku rohkaiseva esimerkki ensi vuotta ajatellen, että ne, ne on, tämmöisiä niin hyviä niin peru, perusteollisia, niinku peru, hyvin niin tämmöisiä tavallisia yhtiöitä, niin se on tosi kiva, siis kiva kaikessa sen, sen niin kuin hyvä, hyvässä mielessä tarkoitan sitä. Kyllä. Tekevät, tekevät tulosta ja on helposti ymmärrettyä ja näin. Ja sitten tullaan niin kuin järkevillä niin valoatioilla. Ja sitten niinku sijoittajat ottaa sitä vastaan, että et mä, mä oon aina niin vierastanut sitä ajatusta, että pörssissä on joku maaginen tämmöinen mm. ikkuna, minkä joku näkymätön mm. käsi laittaa ja päättää auki vai kiinni. Joo. Pörssi on, pörssiin on melkein mahdoton listautua silloin, kun on joku ihan totaalinen kriisi päällä. sen, kyllä, pienen hetken. Mutta vaikeaskin markkinassa voi tulla. Pitää olla, silloin vaan katsotaan kriittisempiä asioita, eikö niin? Kyllä. Silloin, ja silloin yhä tärkeämpää on valuaatio. Oh, oh. silloin. silloin sun pitää niin valuaatio olla valmis joustamaan paljonkin. Kyllä, so, Koska se, se on, se, se on, se vero, siellä. Niin. Sulla on aina vaihtoehto ottaa jotain muuta. Jos ne on tullut 30 prosenttia alas, niin ei voi kuvitella, että sun äh. firma ei olisi tullut alas. Kyllä, kun niin sijoittajat aina katsovat, mm. et, että okei, että, tota, että, tuolla menee toi, toi, toi mm. verokryhmi, mihin näitä verrata, miksi mä ottaisin jotain muuta. Mutta jos sä oot valmis, siihen tulee ja kun katseli näitä, näitä niin kun, ä, loppusyksyn listautuja, niin ei siellä ainakaan niin kuin, lyöty maa ja taivaan välille niin odotuksia. Se oli, se, oli, se oli, hyvinkin maltilliset odotukset molemmilla. Ja siinä, mielessä tosi, siinä tosi, tota, tosi rohkaisevaa, että tästä on kiva, saatiin pari onnistumista. Joo, Loppu, ensi vuotta ajatellen. Siis se, mitä tota, jos miettii tota en, en, ensi vuotta, niin mitä, mitä niin kuin nyt kuultu erilaisia, niin kuin eri, itsekin kuullut eri, eri tahoilta vähän erilaisia niin kuin huhuja kautta viestiä, niin siellä on paljon yhtiöitä niin kuin siellä tuulikaapin puolella odottelemassa. Niin et siellä, on, niin kuin, siellä on siis siellä, siellä on, useita, Ois just näin haluaa, se kiinnostusta, taas, niin kuin puhutaan niin kuin useammasta kymmenestä, okay. mitä siellä o, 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 olisi, niin kuin, oli, olisi toki, niin kuin, että, että et, et, se kertoo kyllä tietyllä tavalla siitä, mitä mekin ollaan puhuttu, että pörssin kiinnostavuus rahoituskanavana on muuttunut Mut, tässä viimeisten, joo. onko nyt vaikka viiden vuoden joo. aikana tai mikä se aikaperiodi onkaan, mutta se suhtautuminen on hyvin eri kuin silloin vaikka kymmenen vuotta. Tämä muista tukee sitä, että ei ajauduta samanlaiseen tilanteita kuin finanssi- ja jälkeen, että meillä on tämmöinen jääkausi, että pörssiin joo. ei listautu ehkä yksi yhtiö vuodesta tai jotain, että, jota edelleen tuota tukee myös se, että tänä vuonna niin 12, 12, firmaa tuota, oli, oli tulossa, oikein kaikki ei päässyt, mutta se kertoo joo. myös siitä, että se ei ollut nolla tänä vuonna tai ykkönen. Ja, ja niin. tota, se, mikä on mun mielestä aina yleensä siinä vaiheessa, kun sisään tuleva jäätyy, niin sitten alkaa toiselta puolta tapahtua. Meillä oli, tai olisiko nyt ollut pari kopidia, meillä tuli kaveri no, meil... ja... kaveri on ja... nyt on tuoreen tuossa, meillä on Basvare, Avi... Havitlu oli, joo. Et, et, se, et, se, muutamahan se, lähtee aina ja, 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 mä odotan, että jos tämä yhtään niinku selkenee, tää tilanne, mm. niin selkenee tämä tilanne, niin niin sellaisia tapauksia tulee kyllä, että, että olla, hmm. ollaan niin kuin katsomassa, mutta... mutta se olihan on... meillä muutama mun EAB, lähti, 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 lähti kanssamme. Aina ja... sieltä niin kuin muutama lähti, lähtee niin lähtee, sieltä lähtee, me niin... tarvitaan. Ja hyvä on myöskin se, että se First Note nyt kasvaa koko ajan, koska se on erää tavalla pörssin semmoinen niin laaja, iso eteinen, josta on sitten muutaman vuoden Voi sulla tulla, tulla Toi, toi, toi. Äh, myös kanssa. Joo. Oli tuossa mieleen. Oli niitä, kyllähän nyt useampi on tänä Joo. vuonna lähtenyt ja se myös muistuttaa sitä, että meidän pitää siis saada uusia, jotta se pörssin nettoluku kyllä, pysyy se pitäisi kasvaa koko, se pitäisi koko ajan. Se pitäisi kasvaa. Meillä ei edelleenkään ole liikaa yhtiötä. Tähän on mitä me ei. ollaan toivottu vuosia, että me saadaan lisää yhtiötä pörssiin. Et, koska se, no, se vahvistaa sitä koko ekosysteemiä. Kyllä, mut edellä. sinänsä, mutta osalta, niin, osalta vähän ehkä sama kuin siinä pörssissä, että jos olisi lueteltu ne, niin olisi kuviteltu tosiaan, että listautuu yksi tai yksi tai mm. nolla suunnille, että kuka, kuka, kuka hullu tänne tuommoisessa ympäristössä yritän, niin kuin, <laughs> yritän mutta mitä vielä, että meillä on ollut, niin mun mielestä samaan aikaan tiedetään, että tu tuulikaapissa ol, ol, olisi, niin tulijoita ja haluja olisi, niin mun mielestä jos, jos tämä markkina ensi vuonna tota, on, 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 järkevä, niin kyllä mun mielestä on niin relevantti odottaa niin ihan hyvää määrättyä, koska me määrää määrittää, mutta olisin Mielestäni on niin kumma, jos se ei toi sama määrä yrittäjiä. Siis, jaa, voi, niin voi, tavalla, jos, jos, markkina niin on, on ei niin jos, jos, se markkina ei nyt oleellisesti ole niin kuin huonompi, puhun takia, että se on vähän parempi, niin mielestäni niin tuo nyt kaksi luku pitää tulla. Sit, jos oikeasti olisi hyvä markkina, niin sitten varmaan vähän enemmän toki pitää muistaa, että käytännössä sulla pitää olla projekti nyt käynnissä, mm, kyllä, jos haluaa haluat juu, H1 tulla. Joo. Ja tälle H1 varmaan on vähän hiljaisempaa, joitain tulee, mutta kyllä mm. se on H2 painotteinen oh. sitten. Et jos H1 nä nähdäänkin, että on Markkina on hyvä ja näin ja projekteja pistää käyntiin. h 2 voi olla jonkunlainen niin suppipulloefektin nähtävissä, kyllä. mikä on tosi kiva. Vuosi 2-3. Tätä vuotta pari viikkoa. Ja pari Joo. viikkoa olisi jäl jäljellä vielä, mutta tota, vuosi sitten sä toivoit. Toivoit tuota, Pukilta, että mm -hmm. tulokset nousisi pörssikursseja nope, nopeammin ja tuota, toivoit, että kurssit ei nousisi 27 prosenttia. No, no, molemmat, molemmat toiveet, toiveet, meni toiveet, läpi, toiveet. Läpi, läpi, kun pörssi ei noussut 27. parhailla oltiin 27 miinuksella. Tota, tulokset on kasvanut, eli tulokset on mennyt, mutta tota, toive meni läpi. Mä, ehkä voisi lähteä perkaamaan tota ensi vuotta arvostuksista taas. Joo. Viime, ja viime vuonna naureskeltiin Sillerin peelle mm. tässä Boomer-lukuna ja todettiin, toki, että se on meidän mielestä ihan järkevä luku. Ää, nyt ehkä se on taas relevantimpi mm, luku kyllä. myös laajemmalle massalle. Se oli viime vuonna 39 ja sä teit tuon saman efektiin silloin. 29 nyt tultu alas, mutta onhan tuo... On se korkea edelleen on. Tälle, tälle korkotasolle ja muulle, niin se, se on. Ei se, se 30-tasolla ollut kuin Ei. ennen kaksisillamaa ja Ei. teknokuplaa ja ennen covidia ja Joo. sitten covidin jälkeen käytiin Joo. siellä, mutta onhan toi niin kuin absoluuttisesti hurjan Joo. korkea. Eli edelleen Joo. se, että vaikka se nyt on järkevöitynyt sieltä, niin onhan toi edelleen oletuksena se, että corporate amerika, tämä ihan sama lause, mm. corporate amerika on tästä eteenpäin selvästi kannattavaa, mitä se on kymmenen mm. vuotta sitten ollut. Se pitää tostakin muistaa, että se veroaste Jenkeissä, valtava veroaste muutos, Joo. mikä oli. 2018 muistaakseni, mm. niin se näkyy pienemmän osan vuosista, ja se on niin kuin tehnyt ihan rakenteellisen tulosloikan mm. sinne, eli se, se oikeuttaa tietynlaisen nousun, mutta sekin sulaa vuodelta sitten veke, kun Just tulee, näitä tulee näitä parempia vuosia, tulee näitä tämän uuden veroasteen vuosi tilalle, mutta joka tapauksessa se silti tuota koko eroa, eli toi, on, toi luku kyllä, kyllä niin kuin pistää miettimään mm. fundasijoittajia. S&P 500, toteutunut p, p 19, eteenpäin kattova 18 ei ole mitään hirveät tuloskasvua vuodelle. Mitäs ne maistuu meillä? No, kyllä me edelleen ollaan vähän, siis toi, to, tote, se on aina hauska, kun katsotaan sit sitä toteutumaa, niin, niin, niin sehän ei ole ihan sama mitä, mitä siis aina eteenpäin katsotaan, se on ihmisluonteessa niin kasvua mm -hmm. tulee ja näin. Ei se ole onneksi hirveän suuri se kasvuodotus, mutta kyllä me jo edelleen ollaan siellä, siellä mm -hmm. tota, niin kuin, Aika yläreunassa huomioiden se, että Fed jatkaa koronostoja, työllisyys on edelleen käynyt aika kuumana, palveluinflaatio mm. menee edelleen aika, tai siis pohjainflaatio, mutta siis palveluista tuleva inflaatio on edelleen aika vahva. Ja valitettavasti aikaisemmissa niin kuin piikeissä tai inflaation tappotalkoissa, niin, kuin, niin se on mennyt yleensä niin, että sun on täytynyt painaa se talous kysyntä alas kyllä. jotta on syntynyt työttömyyttä jotta on niinku palkkatasoilluttenut ja siitähän se sitten niinku rauhoittuu ja me ei ole oikein nähty kyllä vielä siitä, siitä merkkejä että ei. että tota... toi on ikävä toi on niin. ik vähän niinku ikävän se ei nimittäin salli siis ei siinä mitään jos toi toteutuu mutta se ei salli yhtään pettymyksiä. Yes. tämä on se toi on mm. just se siis kun pörssi kävi siellä nyt tämän hetken pohjissa siellä oliko se nyt sitten kesä, loppukesästä tai taisi Joo. olla, niin siellä alkoi olla jo, että S&P 500 alkoi olla niin toteutuneella tuloksella ja se alkoi olla niin edulliseksi. Joo. Mutta siis se alkoi olla se, että siinä oli jo puskuria Joo. sitä jonkinlaista tulospettymystä vastaan. Joo. Nyt me ollaan sillä tasolla, että niin kuin sanoit, että, että jos tulokset antaa periksi, mm. niin pörssillä on tasatarkkaampi, pitää, on yksi mm. suunta silloin. Eli tavallaan tämä on ta talouspeli. Toki mä Yhdysvaltojen niin puolustuspuheeksi sanon sen, mitä en, jos sä katsot niin globaalina, korko, globaalina osakesalkun hoitajana, kehittyvät markkinat, mm. aika hankala rasti, oh. puhutaan Kiinasta oh. ja muista tämä geopoliittiset jännitteet, mitkä osittain on myös mm. kehittyvät versus kehi, niin kehittyneet markkinat. Sitten Eurooppa, meillä on mm. sota ja energiakriisit ja muuta ja, muuta ja talouden rakenteet on, on, on mitä on. Sitten sulla on jenkit, energiaomavaraisuus, talous puksuttaa, on niin kun, sulla on yht parhaat yhtiöt isoskuvassa on, on siellä, niin, kun ymmärrän myös sen, että kertoimessa saattaa olla sitä, että ylipainotetaan jenkeä, koska niin se on, niin sä hyväksyt mieluummin sen korkeimmat kertoimet, kun on kaiken muun äsken Joo, puhutun, jo, että sä, vaan nyt oroa, että mä ostan tota, tota, onko se sitten järkevää, no remains to be seen. Mitäs sitten meidän, meidän, meidän rakas vanha manner, P-kerroin 14. Mm -hmm. mm -hmm. Suomi, on... Su Suomi on suunnilleen sama jotain 13, 14. Okay. 14. Mitäs tää? <laughs> tota, Noin noi, noi rupeaa olemaan niinku varsin OK-tasoja. Ok mm. Tossa kun sitä vielä perkaa, niin, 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 niin mua ainakin itseäni vähän hämmästytti, että siellä löytyy niinku 10-11 p että tämmöisiä on nähnyt niinku 80-luvulla tai jotain tämmöisiä mm -hmm. tasoja. Eh, jos kohta mä vähän sisällytän niihin että siihen sitten voi analyytikot ensi vuonna reivata, niin kuin mm. vetää juustohöylällä jonkin verran pois niistä niin mm. ne, ne tulee niin kuin realistiselle tasolle mutta, mutta se sallii sen se sallii sen. Eli, eli mun mielestä niin, niin, niin noiden, jos jos ne arvostukset jos tuo tulos ennusteet tämän vuoden, niin meillä on luvassa kurssin nousu ensi vuodelle se siis se on, se on mun mielestä se kysymys Mm. Eh, mutta tota, et noi, noi rupeaa olemaan sellaiset arvostukset, jotka kyllä, kyllä niinku houkuttas houkuttas niinku pitää ainakin osakkeita, jos uskot yhtään, että ne mm. Sitten vielä tota, Tämä on tämmöinen arvon paluu. Ja mm. selvästi muutenkin, niin tota, Helsingin pörssin price to book, mä korostan, että tämä on medianin luku, Joo. eli se, mutta tämä on se, mitä säkin olet omassa kohdassa Joo. aikanaan, aikanaan käyttänyt, niin viime vuosi sitten, kun puhuttiin, että sano, se, oli, se, oli, yli kaksi puoli, ja silloin Joo. sä kävit sen läpi, että se on aina pysähtynyt Joo. jostain syystä siihen, ja fina e, supersyklissä mm. ja näin, että se on aina käydä Taas, niin 2,7 niin. tai siinä. Joo, johtiin. ja siinä käytiin, ja nyt ollaan tultu alle kakkosen. No. Taas. – Niin, mikä on aika lähellä, mitä se on historiallisesti Se on aika lähellä ei niin. Se ei ole kriisihinnoittelussa, mutta muut, vaikka siis meillä niin. voisi olla niin kuin aika lähellä niin. näiden uutisten jälkeen niin. kriisiäkin, mutta se ei ole. Pääoman tehokkuus mm. on parantunut ja se on varmasti vähän mm. sitä kautta. Se on, se on itse asiassa aika neutraali. – Niin, just näin. Se kertoo vähän samaa tarinaa kuin nuo PE-etkin. Ne no, sieltä, missä niiden kuuluisi. Meillä on positiivinen korkotaso ja muut, eli ne argumentit, että nollakorot, niin hyväksytään jotain preemiota veke, mm. niin ne on niin kuin normaalilla tasolla. Joo, eli kyllä. siinä mielessä siinä mielessä niin tota, tämähän on pitkälti talouspeli. Siitä, tämä on. En, ens, ens vuotta, ensi vuodelle, että jos talous kestää, mm. jos talous kasvaa, sen myötä tulokset kestää, mm. niin toi on ihan, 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 ihan fine, toi, fine, toi, tilanne. Sanoit, niin kuin sanoit, siis, jos noin noi tulosennusteet tulee läpi ja koroisen, niin jotain ihan tosi yllättävää, eikö, niin, niin se, on, se on ihan se on hyvä lähtökohta. Joo. Siinä ei mitään, mutta sitten taas, että niin kun... siis sen voi sanoa, että se arvostus, jos meillä oli arvostuskupla tai ehkä meillä vähän olikin, mm -hmm. niin se on ainakin suurelta osalta niin kuin mm -hmm. puhjennut, tullut mm -hmm. alaspäin. Ja jos, jos me nyt ensi vuoteen katsos mennään siihen, että, että mi, mi, mm -hmm. mitä asioita, niin, niin tämän, tähänkin vuoteen tultaessa, niin meidän pitää elää sen vuoden niin kuin uutisten sykliin. Jos nyt sanos että tarkalleen, että mitä ensi vuoden tapahtuu, mitä sijoitat, niin, niin, niin ää, voi mennä oikein, mutta mut yleensä sä yrität reagoida vuoden aikana niin tuleviin uutisiin. Ja kyllä mun mielestä edelleen silloin syksyllä, niin ää, inflaatio on varmaan, ää, se huippu on saavutettu, ää, energia ainakin tulee alaspäin ja, ja alkaa varmaan moni muukin asia tulee alaspäin. Mm. Sen pohjainflaation suhteen ää, mä on pessimisti, Siitä voi olla montaa mieltä. Optimistit toivovat, että tämä olisi tämmöinen niin kuin B. eli siis – talous kääntyisi nopeasti ja inflaatio olisi vain niin paha uni. Historia ei oikein tue sitä. Yleensä se on kestänyt – ja mä ajattelen sitä, että, että jos sulla on työmarkkina niin hyvä kuin Yhdysvalloissa ja, ja sun kustannukset nousee – kaikkialla, niin miksi et sä haet paremman liksan niin kuin työpaikkoja? Niin sä vaihdat työpaikkaa niin kauan, kunnes se liksa nousee – ja se tapahtuu niin kauan, kunnes on työpaikkoja. Ja sen takia mä pelkään, että keskuspankit joutuvat – Fedetun pitämään sitä korkoruuvia aika tiukalla ainakin alkuvuoden, ennen kuin ne sanoo, että, että, että se talouden täytyy niin kysynnä hiljaa. Aikaisempina niin kuin, äh, lyönteinä niin me ei ole selvitty oikeastaan. Joskus on saatu semmoinen pehmeä lasku, jota kaikki mm. toivoo, vaan se, kun se äh, – varmasti taltotat sen inflaation, niin se tahtoo mennä vähän överiksi ja sitten se tulee taantuma. Ja, äh, vielähän meillä ei ole, siis Varmaan teknisesti me ruvetaan olemaan siellä, mutta tulosennusteet ovat pitäneet – hämmästyttävän hyvin, mistä me ollaan puhuttu ja alusta Tuloksetkin alkaen. on pitänyt. Tulokset, niin. tulokset on pitänyt, ja sitä kautta tulosennusteet. Kyllä, just niin. Sanotaan näin. Kun ei ole ollut, siis kyllä analyytikoilla olisi äkkiä, kyllä me sijoittajat on niin paljon – sanonut, että, että te voi ennustaa noin, mutta kun firmat vaan tekee mm. niin hyvää, – niin ei ole ollut syytä tuoda. Se hetki ehkä mulle on vielä – puuttuu ensi vuodesta, että, että ne firmat sitten sanoo, että no nyt tämä kysyntä alkaa, alkoi niinku oikeasti putoon, nyt me joudutaan tuomaan tulosjärjestö alas. Silloin nämä P&T ihan, ihan päde, Ei. mutta, mutta tota, sitten se on niinku se viimeinen hetki, jos, jota, jossa, jossa niinku, se, se lyödään noihin ennusteisiin ja muihin. Itse asiassa osakkeiden markkinoiden käänne tapahtuu sitä ennen, Kyllä. ensi vuoden aikana. Se, mistä mä oon huolissani, niin mä oon, jos tämä oli inflaatiovuosi, niin mä oon Ensi vuosi on mun mielestä lainan ja velan vuosi. Valtiolla on velkaa, ne ei pysty siis hirveästi – elvyttämään. Kyllä. Keskuspankkeilla on lainaa, ne ei pysty elvyttämään. Mm. Jolle ei tule kriisiä, niin ne ei halua – tehdä sitä. Yrityksillä, joilla on paljon velkaa, niin rahansaanti ei ole samanlaista kuin vuosi sitten. Sä maksat niin kuin ihan toisia korkoja, siis mm. merkittävästi. Mm. Tämä nostaa sekä rahoituskustannuksia, mutta tämä voi – nostaa ihan oikeasti kysymykset, saadaanko kaikkialla. Kyllä. Sitten jos ajattelet asiakassegmenttiä, niin kuluttajat versus vaikka business to business puolella, niin mikrotaso esimerkki, 300 000 asuntolaina, se nousee 6 tonnia vuodessa, siis 2 prosenttia, varmaan voi nousta muuten enemmänkin mm -hmm. jo, se on 500 euroa kuussa. Sähkölasku, elintarvikelasku, se voi olla niin toiset 500, siis vastikkeet ja Joo, muut. se on, se, on, se äkkiä 1500 euroa, 1200 mm euroa -hmm. kuukaudessa keskitasoiselle perheelle niin no, on Niin, Suomen verotuksen jälkeen, niin siinä ei muuten sitten paljon kulutustavaraa ja muuta. Oteta. Mm. Se, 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 sääst... Tämä raha täytyy jostain saada. Tuleeko mm. se palkankorotuksesta? Jos tulee, niin inflaatio ei hyydy. Mm. Äh, mistä se tulee? Ja sen takia mä, on, mä olisin edelleen aika, aika niin äh, empäväinen ni, niiden. Ne kulutusfirmat, jotka nyt pärjää tämän talven ja ensi kevään, niin, niin mm. niillä on todella hyvä asema. Mutta sieltä voi tulla niin kuin pettymyksiä. Mm. Sitten taas business-business business puolella Siellä investoinnit jatkuu. Firmat, joilla on vahva tase, mm. hyvä tilanne, niin ne, ne katsoo, että nythän on mahdollisuus tehdä niitä tulevaisuuden. Mm. Energiainvestoinnit kasvaa va varmasti. Ja tämän... ja, joo, joo, ja siis ylipäänsä kaikki tämä vihreä siirtymään li niin. liittyvä. Tämähän on myös, me tästä ollaan puhuttu aiemmin, joo. aiemminkin, mutta tämä on ja, niin ja... ilmiö, ja ennen kaikkea nyt Euroopassa myös tämä, kun Euroopan energiainfra pitää rakentaa mm. uudelleen. Rakentaa uusi, uusiksi, ja toki meillä on siihen... Meillä on siihen resurssit, kyllä. Totta, kai, totta kai, ja, niin kuin, ja siihen, sinne laitetaan resurssit, niin tämä tulee, se tulee olemaan ihan valtava tuki kyllä. Taloude, taloudelle myös. Ja, ja jos sä ajattelet sitä, että mitä firmat miettii geopoliittisesti, missä ne valmistaa siis valmistusta, siirretään kyllä. länteen, tuodaan USA tuolla, että, että tämäntyyppisiä... teema teemat kyllä. Te teema, kyllä. varmasti niin kuin eh Ehkä niin, että tämä investointi ei tapahdu nyt niin kuin valtio vetoisesti, mitä me ollaan tässä niin kuin koettu, vaan tämä tapahtuu tiettyyn niin kuin yritysvetoisesti. Mm -hmm. ja en mä tiedä, siis jos, jos noin tulosennustajat pysyy, niin meillä on hyvä nousuvuosi. Tai ei nyt hyvä, mutta meillä on nousuvuosi ensi vuonna. Kyllä. Eh, mä en vielä löysi niin rahoja ihan sen puolesta, mutta en mä kyllä osakemarkkinoilta pois uskaltaisi olla. Mm. Mitä niin, sinä? No ei siis pitkälti siis samoja. Että jos, niin kuin sanoin aikaisemmin, että on talouspeli. Siis jos talous kyykkää mistä syystä sitä aika mm. todennäköisin sy syypää löytyy keskuspankkeista, ja mm. niin joutuu sen inflaation taltuttamaan sen taantuman kautta. Jos mennään taantumaan, niin taantumassa tulokset ei kasva, se on ihan päivän selvää, ennen kuin menee alas, kysymys on kulmakertoimesta. Siinä ympäristössä on kysymys jälleen, että kuinka paljon pörssit laskee. Mm. mutta sitten taas, jos, jos, toi talous, jos toi kestää lä lä läpiton, men tai mennään niin kuin, Puhutaanko sitten se, että talouskasvu pysähtyy hetkellisesti, niin se on nyt on taantuman merkki sitten, jos se niin kuin riittäisi ja silloinhan tulokset ei tulisi alas, niin silloin samaa mieltä, että on ihan, ihan, hyvä, ihan hyvät edellytykset hyvälle, hyvälle Pörssi, pörssi, pörssivuodelle. Joskaan en, en mihinkään tämmöiseen niin renttaporenttamarkkinan uusintaan en usko. Siinä on mun mielestä monikin tekijä sot, sotii, sitä, sotii sitä vastaan. No, yksi edellisestä on liian lyhyt aika vielä. En muistaa sen. Toinen on se, että korot on tuolla mm. tasolla. Pelkästään se, että meillä ei ole nyt sitä massiivista virtaa – osakkeista korkoihin, ei. että kaikkien on pakko tulla osakemarkkinoille sijoittamaan, kun Tää... korostakin saa tuottoa. Se on myös, että siellä tavallaan se että siellä se ei tule sinne, ei. keskuspankit ei ole elvyttävässä muodissa samalla niin yhtenä syynä, niin se, että mä siinä mielessä niin Indeksien tasolla okay. niin isot instituutiot eivät tarvitse nostaa väkisiä osaketpainoa vaan, ei. kun sieltä tulee esimerkiksi sosinkoa, niin niillä voi ostaa niitä korko, mm. jot, jotka korko ä, osuus on saattanut niin kuin alentua selkeästi. Eli flow mielessä mm. raha menee, menee sille puolelle. Jos talous vuoden päästä on kestänyt näin hyvin, mm. koska sitten mm. me ollaan nämä alussa luotellut isot uutiset käyty 22-23 läpi mm. ja talous on kestänyt ne, niin se on todella hyvin sietänyt mm. ja, ja, ottanut vastaan. Tämä oli ensimmäinen happotesti tämä 22 vuosi, jossa mm. me kohdattiin ne. 23 tulee sitten vielä ne niin kuin mm. jälkimainingit. Mä pelkään, että sieltä tulee, siis me nähtiin syksyn aikana Englannin eläkejärjestelmässä siellä piikkejä. Mm. Kryptomarkkinoilla on ollut tämmöisiä niin kuin kuplion puhkeamisia. Meille varmaan tulee ensi keväänä samanlaisia Kyllä. Kiinteistömarkkinat eri puolella, Mä en tiedä kyllä. kuinka paljon no. sinne on otettu velkavipuja ja muita. Mm. Et, et meillä varmaan tulee tämmöisiä yksittäisiä kuplan puhkeamisia, jotka kyllä. aiheuttaa muutama viikko kohistaa ja kyllä tullaan alas niiden johdosta. No. Mutta jos, me, jos, me, jos ei mitään niinku isoa järsyttävää mm -hmm. systeemikriisiä tuu, niin, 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 niin hyvä vaan se tervehdyttää näitä, näitä niinku ylilyöntejä, mitä no. tässä on tehty. Joo, siis H1 ja varmasti just toi talvi ja sitten H1 niin tulee olemaan vielä niin kuin varmasti, onko se oikein sanoa, varmaan haastava aika mm. monella tapaa ja myös volatilia aikaa, mutta sitten niin kuin ensi vuoden jälkipuoliskolla, niin jos on, voi, se voi ollakin jo huomattavasti, huomattavasti parempi ja, parempi, ja toki itse niin kuin tykkään olla optimisti pitkällä, pitkässä Joo. joksussa, se on yleensä ihan, ihan ja. hyvä, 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 hyvä lähtökohta, niin kuin ollaan molemmat puhuttu, niin mä oon sinänsä Mä oon varovaisen optimistinen kyllä tämän Euroopan suhteen monestakin tekijästä, mutta just tämä, mistä ollaan puhuttiin aiemmin, että Euroopan tämä yhtenäisyys ja tämä on niin kuin oikeasti iso juttu. Tämä Euroopan energiainfrainvestoinnit tulee olemaan talouskasvulle I iso juttu. Samaan aikaan mä uskon myös tähän tämän geopoliittisten jännitteiden yhtenä, yhtenä positiivisena sivujuonteena on se, että me halutaan vähentää riippuvuutta Kiinasta ja muualta, jolloin tehtaiden seuraava sijaintipaikka ei tosiaan Joo. ole enää Kiinassa, vaan se on ennemmin sitten vaikka Itä-Euroopassa tai muualla, mihin, se, mihin myös se kustannuskuiluhan on kaventunut koko ajan, Kyllä. jolloin tavallaan meille tulee, jossain määrin voidaan nähdä tämmöistä teollisuuden, teollisuuden paluuta ja sitten siihen yhdistetään tämä vihreä siirtymä, missä Eurooppa on myös globaalilta tasolla kuskin paikalla oh. niin verrattuna Yhdysvaltoihin, että, tämä niin kuin, että siinä mielessä haluaisin olla. Ja sitten myös niin, niin karmeita kun tämmöset, niin kuin tämmöiset sodat aina onkin, niin myös niillä on. Oh. Ne on historiassa aina, aina lopulta päättyneet, mm. niin jossain vaiheessa en osaa yhtä arvioida, koska tietenkään päättyy, jossain vaiheessa päättyy, päättyy, päättyy sitten toivottavasti Ukrainan, Ukrainan se, sel, selvään voittoon. Ja lopulta kun se sitten, niin kuin, sekin päättyy, niin sitten meillä onkin yhtäkkiä tuommoinen Ranskan kokoinen maa tuossa niin kuin myös uudelleen rakennettu Euroopassa ja näin. että, iso että, että Siinä mielessä niin kuin on, on, edelleen, niin kuin on, olen olen optimistinen Euroopassa, mutta samaan aikaan mä allekirjoitan tuossa, että oli hyvä että on velan vuosia siinä mielessä, että h 1 me aletaan oikeasti nähdä näiden korko, koronnostojen vaikutukset mm. talouteen, kun meillä on tätä taloutta, on kuitenkin marinoitu velalla tässä kymmenen oh. vuotta, niin miten nämä talouden eli rakenteet kestää liitoksistaan. Niin se on sitä, sitä jännitetään, ja sitä varmasti nähdään niitä mainitsimme me... sielläkin jälkijäristyksiä mm. siellä. Osa voi olla pienempiä, osa voi olla vähän suurempia. Pitää toivoa, että mikään ei muutu niin systeemiin. – Joo, ja, ja, ja ei nyt liian pessimististä kuulosta, niin kyllä edelleen tämänkin syksyn aikana siellä on paljon on Nyt on itse asiassa selkeästi alkanut tapahtua niin kuin pieniä elpymisiä jossain osakkeessa, ja tietyt yhtiöt ei ole tullut niin paljon alas. Musta edelleen perkaamalla, mutta mut nyt tämä ei ole niin helppoa, että ostan vain niin joukon noita, jotka on mennyt hyvin tai muuta, vaan nyt joutuu katsoa, että mikä on se taserakenne, paljon velkaa, mikä on se asiakastilanne ja tekee ehkä paljon enemmän sitä analyysiä ja mietintää ja ottaa sitä riskiä yhtiöstä. Mutta jotenkin tämä tilanne, se huuma on poistunut tunnelmaan vähän niin kuin juhlien jälkeen se, että ollaan niin paikaton siivottu, todettiin, että mikään ei kuitenkaan mennyt ihan katastrofaalisen rikki, vaikka olisi voinut olla. Ylhäällä oli järjestystä ja, ja, nyt me jatketaan sitä paikkojen siivausta ja odotetaan, että millaista laskua – ne lähettää meille, että se on ehkä, ehkä vuoden 2023 kolme teema. Sitten jos me siitä selvitään, niin, niin mä luulen, että me ollaan aika, aika hyvällä puolella. Yleensä asiat on taipumus järjestyä kuitenkin positiivisesti. Se on just näin. Hyvä. Me kiitetään katsojia tämän jakson katsomisesta ja myös koko vuoden osalta jaksojen katsomisesta. Oikein Hyvää ja rauhallista joulua kaikille ja hauskaa uutta vuotta. Oikein hyvää ja rauhallista joulua ja menestyksellistä uutta vuotta 2023.